Joo, eli mitä on Raamatun kaksi todistajaa? Täällä sanotaan näin. Minä annan kahdelle todistajalleni tehtäväksi julistaa sanaani säkkivaatteeseen puettuna 1260 päivää. Nämä todistajat ovat ne kaksi oliivipuuta ja kaksi lampunjalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Jos joku aikoo tehdä heille pahaa, heidän suustaan lähtee tuli, joka nielee heidän vihollisensa. Näin on kuoleva jokainen, joka aikoo heille pahaa. Heillä on valta sulkea taivas niin, ettei tule sadetta koko sinä aikana, jona he sanaa julistavat. Heillä on myös valta muuttaa vedet vereksi ja piinata maata kaikenlaisilla vitsauksilla niin usein kuin haluavat. Kun he ovat päättäneet todistajan työnsä, käy syvyydestä nouseva peto taisteluun heitä vastaan, ja se voittaa heidät ja tappaa heidät. Heidän ruumiinsa lojuvat sen suuren kaupungin kadulla, jota profeettojen puheissa kutsutaan Sodomaksi ja Egyptiksi, ja jossa heidän herransa ristiinnaulittiin. 3,5 päivän ajan käy ihmisiä eri kansoista, heimoista, kielistä ja maista, katselemassa heidän ruumiitaan, eikä niitä anneta haudata. Maan asukkaat iloitsevat heidän kohtalostaan, pitävät juhlia ja lähettävät toisilleen lahjoja. Sillä nuo kaksi profeettaa olivat pahoin vaivanneet maan asukkaita. Mutta noiden 3,5 päivän kuluttua tuli profeettoihin elämän henki, jonka Jumala oli lähettänyt, ja he nousivat jaloilleen. Kauhu valtasi kaikki, jotka sen näkivät. He kuulivat, kuinka taivaasta huudettiin kovalla äänellä, nouskaa tänne, ja vihollistensa nähden profeetat nousivat pilven kannattelemana taivaaseen. Samalla hetkellä tuli ankara maanjäristys. 10% kaupungista sortui ja järistyksessä sai surmansa 7,000 ihmistä. Muut kauhistuivat ja taipuivat kunnioittamaan taivaan Jumalaa. Toinen voihuuto on ohi, mutta kolmas tulee pian. Eli varmaan jokaisella seurakunnalla ja Raamatun tutkijalla ja kaikilla on oma näkemyksensä siitä, että mitä tai ketä nämä kaksi todistajaa oli. Että oliko he jotain konkreettisia hahmoja vai kuvastiko he sitten jotain kenties muuta asiaa. Eli että he olisivat olleet vain symboleja, mutta silleen, että tuo asia tulisi niinku selväksi tai olisi mahdollisimman selvä. No tähän väliin mä sanon vielä, että ensinnäkin se, että lukemalla ja järjellähän sä et pääse selvittämään, vaan sen avaa sit Pyhä Henki niiden omien kokemuksen ja johdatuksen kautta, että mitä se tulee tarkoittamaan ja miten ne asiat tulee menemään. Mutta jos me selvennettäisiin tuota tarinaa sillä tavalla, että me annettaisiin näille kahdelle säkkipukuiselle todistajalle ihan tämmöiset perinteiset suomenkieliset nimet. Ja toinen heistä olisi Usko ja toisen todistajan nimi olisi Toivo. Okei, ja yhdessä nämä tarkoittaa sitä, jotta sä voit seurata sitä Jumalan sulle tarkoitettua tietä. Se tarkoittaa sitä, että sulla pitää olla uskoa ja sulla pitää olla toivoa. Ja sitten kun ne on tullut lakipisteeseensä, että se usko on saavuttanut sen huippunsa ja se toivo on todellista, siinä tapauksessa silloin tapahtuu tämä, että se voima tulee, koska usko on se, mikä siirtää vuoria, mutta se ei voi olla ilman sitä toivoa. Sitten kun tajuaa, että mitä ne asiat tarkoittaa, niin sitä on helpompi käsittää. Mutta ne yhdessä on se voima. Ja sitten kun se voima tulee, niin se voima toteuttaa sitä Jumalan tahtoa. Ja niin kuin tässä tapauksessa
säkkipukkuset todistajat, ne oli vähän niin kuin hankalia noiden ihmisten mielestä, että ne ihmiset koki, että ne kiusas ja piinas heitä. Mutta he käytti ihan suvereenia valtaa ja voimaa, että kukaan ei voinut heille mitään. He oli ihan niin kuin, kukaan ei voinut nousta heitä vastaan, niin kuin se sanassa äsken sanottiin, että ketkä nousi niitä vastaan, niin ne sai surmansa. Ja sitten kun ne on todistanut tarpeeksi, niin on edelleen aika mennä eteenpäin. Ja se tarkoittaa sitä, että se, niin kuin sanottiin, että peto nousee syvyydestä ja se ottaa yhteen usko ja toivonkaan. Ja se tappaa ne molemmat. Eli sitten se todistaja tulee menettämään nämä molemmat voimansa. Se tulee menettää uskon ja toivon. Ja nyt kaikki uskovaiset huutaa, että ei ole mahdollista, semmoista ei tule ikinä tapahtumaan, minä en ikinä tekisi sitä ja tekisi tätä. Mutta miten me voidaan päästä niihin tiettyihin hengen, sielu, mielen tiloihin, että me ymmärrettäisiin asioita, jos näin ei ikinä kävisi. Niin kuin ilmeisesti Raamatussakin, niin jokainen voi itse tutkia, että tapahtuiko tämä sama useimmille näistä Raamatun päähenkilöistä, ketä siellä seikkailee. Onko he menettänyt uskonsa jossain vaiheessa, onko he menettänyt toivonsa jossain vaiheessa. Ja Raamattu sanoo, että sen on tapahduttava. Ne kaksi todistajaa on usko ja toivo, ja Jeesus on niiden välissä. Koska se voima tulee täydelliseksi vaan, että sulla on se usko ja toivo. Ja sitten sekin pitää menettää. Ja lopulta Jumala, kun tarpeeksi on kärsitty ilman uskoa ja toivoa, niin Jumala palauttaa sen uskon ja toivon takaisin. Ja se matka voi taas jatkuu eteenpäin. Ja jokainen saa olla ihan mitä mieltä haluaa. Jos jotkut luulee, että nämä asiat selviää vaan pilkkua viilaamalla ja olemalla looginen ja yrittämällä niin kuin lukemalla ymmärtää tätä. Mutta se lukemalla Raamattua ei pysty ikinä ymmärtämään, että Raamatussa on niin monta tasoa, että se ei tule ikinä aukeamaan sillä tavalla. Vaan sieltä tarvitsee hengen johdatusta ja ymmärrystä. Kella on korvat, se kuulee.